Tommi Sippel, vanhempi konstaapeli ja valmistunut poliisikoulusta 4 kuukautta sitten. Raimo Löfstedt, ylikonstaapeli, toiminut poliisina 24 vuotta. Uudenkaupungin keskustassa sijaitsevaan pienkerrostaloasunnon eräseen asuntoon on mieshenkilö pyrkinyt kirveen kanssa sisään. Ja sitä nyt lähdetään katselemaan. Se on poliisin vanha tuttu ilmoitustietojen mukaan. Tyhjä. Mennään jututtaa heistä. Joo, katsotaan. Tuo on ovi, täällä on poliisi. Alakerroksista, kellarista, piilosta. Joo, kuitti, me tullaan sinne. Tommi, mennään täältä. No niin. Sulla on kirves siinä mukana. Joo, mulla tässä kädessä. Selvä. Joo, tupakit on mukana. Kiipeä sinne, täällä ei siellä polteta. Nämä on sellaisia tuttuja taloja meille, että siellä on vuosien varrella sattunut yhtä sun toista. Tainnut useampi menettää henkeskin noissa taloissa. Teekö sä ilmoituksen? Törkeä kotirauhan rikkominen vai? Joo. Vakka-Suomen kihlakunta sijaitsee Turun ja Rauman välillä. Poliisilaitoksen toimialueeseen kuuluu 2 kaupunkia ja 5 kuntaa. Virtapäälle 3 ja kytkin pohjaa. Päästä kytkin! Tyttö kertoo ostaneensa juuri uuden akun autoon ja nyt oli akku taas tyhjä, eli autosta on todennäköisesti laturi rikki. Onko sä verot maksanut milloin? Tietokone näyttää, että sulla olisi verot maksamatta. Ei mitään, ota ajokortti mukaan ja tuu tuonne poliisiautoon. Tehdään sillä rekisterikilvet pois ja... Se on käyttökiellossa. Kato tosta. Käyttökielto. Uusi ajoneuvovero erääntynyt. Me otetaan nyt siitä kilvet pois ja rekisteriote ja toimitetaan ne katsastuskonttorille. No niin, sinne meni kilvet ja rekisteriote. Me tultiin tähän pihalle ja se tuli tuolta noin. Selitti jostain puukasta, sit me mentiin sisään, niin päästiin rappuseen ylös ja yhtäkkiä kulsko ikkuna meni paskaksi. Siitä on joku kaveri lyönyt lasin rikki ja mä nyt ajattelin, että jos sä tulisit laittaa siihen jotain, että ketään ei vaan revi itse siinä. No mä oon aika vähän aikaa ollut vasta, että ei ole vielä täyttä kuvaa saanut tästä koko touhusta täällä Uudenkaupungin tai Vakka-Suomen alueella, mutta kaikin puolin mun mielestä täällä poliisi suhtautuu ihmisiin hyvin ja ihmiset suhtautuu poliisiin hyvin. Että aika hyvässä yhteisymmärryksessä toimitaan. Tyypillisin tehtävä on tollainen asuntohälytys, asunto josta kuuluu liikaa meteliä ja naapurit hermostuu ja soittaa poliisin paikalle. Sinne sitten mennään ja hyvin usein se riittää, että kehotetaan keskustelemaan rauhallisemmin ja soittovehkeet vähän hiljemmalle, niin yleensä se on sillä sitten hoidettu. 350 Pertta, Levysepän katu, siellä joku yrittää mennä asuntoon, oven läpi. Levysepän katu matkalla. Matkalla. Sama talo, missä käytiin jo tänään kerran. 463. Tehdään niin, että tuutte jonkun ajan päästä. Mä vähän aikaa katselen siellä. Tommi, tulkaa minkkitarhan pihalle. Morjes. 422. Pysähdy siihen. Hei. Morjes. Sit vaan. Herrat tulee tänne päin. Minkä takia? No. No mitä vittua? 7 asunto hiljaa. Mitä mä tänne joudun? Joo. No mitä vittu, mä en oo tehnyt mitään. Tupakka pois ja tonne. Ei mä nyt voi polttaa tuolla. Ei, kun pistä se pois. No anna mä poltan edes tässä satamaan loppuun saada. Elikkä tuossa oli aikaisemmin illalla tapahtunut kaikennäköistä vahingontekoa tuossa keskusta tuntumassa ja tavattiin nyt tämmönen 3 nuoren miehen joukko, ketä epäiläisi näin tekoihin. Päätettiin tilanne rauhoittaa ja tuotiin ne tänne laitokselle.